Hyvin toimii tää Carnivore. Täällä on siis Grendel of Pyterabers, Man of Pyterabers ja Manse of Galio. Ai ai, Manse of Galio, Knightmare 2, eli Konamin Knightmare Trilogion toinen osa. Onko näitä kolme peliä vai onko näitä enemmänkin? No, en tiedä. No, toinen osa joka tapauksessa japanilaista. Mitä tämä on? Tasohyppely. Räiskintä. Jos muistatte edellisen videon, missä pelattiin Nightmarea, niin sehän oli semmoinen yhdeltä päin kuvattu niin kuin vähän Commando-tyylinen ylöspäin rullaileva juttu, mutta kakkososassa ollaan sitten päädytty tasoloikintaan. Ehkä on ollut Mariolla osansa tota, näissä, mutta tämähän on tämmöinen luolastuseikkailu ja usein pidetty yhtenä MSX:n parista peleistä, mutta tästäkin täytyy sanoa, että tätä mulla ei ollut muksuna itsellä. Nyttemmin kokoelmasta löytyy, mutta en ole niin kuin, kokeilua enempää pelannut itsekään. Itsekään aikanaan, joten katsotaan miltä tämä näyttää. Tässähän on niin kuin, sama ritari Popolon on pääosassa kuin siinä ensimmäisessäkin. Nyt se on vaan oppinut kiipeämään. Ja miekalla hakkaa. Oho! Sille tuli ansa. Osaako hypät? Osaa hypät. Siellä kaasupilviä pitää nevitellä. Mutta nyt on kaasupilviä. Tuolla on... Aha, kaasupilvet tulee ja menee. Joo. Tuolla on tuommoisia putkia, mutta ei ne liity niihin, niitä vaan tulee. Joo, jotain myrkkiä. Galios, jonka matse tää on, niin on paha tota, velho tietenkin. Totta kai. Lepakot on tutun näköisiä vihollisia ensimmäisestä pelistä. Tuolla on hyvännäköinen. Se ei ollut hyvännäköinen. Minä yritin pudottautua alaspäin ja liikkua ilmassa pudotessani, mutta se ei onnistunutkaan. Ja taas niin kun otan MSX-peliksi ihan kivan näköistä graffaa, noi taustat ja muut, vaikka onkin aika simppeliä, mutta on rumeampaakin nähty. Kyllä, ja kaiken näköisillä alustoilla on nähty rumeampaa, että tämähän on tähän mennessä ihan toimiva peli. Päältäpäin kun tulee lepakko, niin silloin sattuu. Ja tuonne tarvitsee selkeästi hakea avain jostain tuolta paljon ylempää. Eli sinänsä ihan peruspelattavuutta. En ole vielä yllättynyt oikein pelin sisällöstä. Mutta jonnekin tuonne ylös täytyy mennä ja siellä on jossain avain, mikä täytyy sitten noutaa. Ei välttämättä ylhäällä. Tässä on, niin kuin, en muista, mutta aika iso. On semmoinen kuva aivoissaan tämän kartasta, jossa on kauheasti huoneita ja tässä pystyy menemään heti alusta. Mitään ei ole lukittu niin kuin Metroidvania-tyyliin, että sä pystyt menemään ihan joka paikkaan heti alussa. Pitää vaan tietää, että minne menee. Joo. Tai sitten, tämä on varmasti ollut kahdella niitä pelejä, että on ruutuvihkon kanssa pelattu. Joo, että, piirretty karttaa ja tehty muistiinpanoja, että... Okei, tuo oli ehkä huono hyppipaikka, joten onneksi sinne pääsi kiertämään täältä. 10 maailmaa, jossa jokaisesta pitää löytää... Tallennuskoodi. Noniin. 10 maailmaa, jossa jokaisesta pitää löytää... Tota, Rescue the baby. Okei. Okay. Jokaisesta pitää löytää avain ja taistella loppupomoa vastaan. Ja ilmeisesti vauva pelastaa se. Galios käyttää vauvojen sieluja johonkin taivaaseen päädemiseen tai muuta, muistaakseni. Onko tämän tyypin nimi Popolon Aphrodite? Popolon on tää, tässä on niin kuin kaksi hahmoa. Eli pelihahmo voi vaihtua jossain kohtaa. Varmaan siinä kun kuolit, niin vaihdoit Aphroditen puolelle.
Ah, okei. Okay. Apollon on miesritari ja Aphrodite on tietenkin Aphrodite. Eli naispuolinen ritari tässä. Me asiantuntijat kutsumme niitä ritarittareiksi. Ei pääse ohi. Mitähän tuolla on? Tuo 50 on jotain ja 21 on jotain. Käänny. Jostain varmaan ehkä kakkosnapista pystyt tekemään tai jotain muutakin. Näin kävi. Otappa siitä joystickia ja näytä miten tätä pelaat. Mä luulen, että sä esittelit sen vallan hyvin. Eeppinen seikkailu. Tuossa kun lukasin pääsekö alaspäin tästä ruudulta, niin sanotaan, että Apollon on parempi loikkimaan ja sitten taas Aphrodite sukeltamaan. Mitä se veden alaisia ei, maailmoja. Se tarkoittaa vaan niin kuin alaspäin liikkumista, putoamista. En muista, onko tässä mitään vesitasoja sinänsä. Nuolia. Oi voi. Tuosta nuolista tuli mieleen. Toi on varmaan se ovi, mikä pitää lopulta avata. Okei. En tiedä. Mutta nuolista tuli mieleen ikävästi Rick Dangerous. Rick Dangerous on kyllä aivan oma luokkansa tässä maailman historian palkitsevassa turhauttavuudessa ja siinä, että tietää, että pelintekijät tekevät koko ajan parhaansa tappaakseen sinut. Joo, se on kyllä täysin semmoinen peli, mikä pitää opetella ulkoa. Jokainen ansa, jokainen ajastus, muuten sinne ei pääse mihinkään. Ehkä noita pitää lyödä takapäin tai jotain. Jep. Mä pelasin pidempään kuin siinä. Kyllä, mutta mä menin ensimmäisenä heti vaikeimpaan pitämässä nuolia ja luurankoja. Ja katsotaan vielä kerran. Joo, muistiinpanoissa mainitaan tästä pelistä, että hyvin laaja, hyvin vaikea ja selittämätön, että pare pelata oppaan kerran. Oppaan ja muistiinpanojen kerran, jos haluaa pärjät. Matoja. Matoa miekalla. No, tämä on kyllä värikäs ja kivan näköinen. Se on kiva taustapatterni. Joo, ja kun ollaan tämmöisessä staattisissa ruuduissa, missä vaan hahmoja liikkuu, niin ei tule näitä MSX:n vieritysongelmiakaan vastaan. Oliko tässä hardware spriteit? Joo. Eli tämä kone sopii tämmöiseen peliin oikein hyvin. Jaha. Mä alussa taas. No se jotain tekoälyä vai miten? Pysähty tuohon. Hän jäi miettää. No niin, onnittelut. Luurangot on pahoja. Yeah. Tuli Aphrodite. Onko se pinkimpi kuin Popo? On, joo. Pinkki. Totta kai, kun se on tyttö, niin joo, se on pinkki. Totta kai. Tämäkin aika hyvin loikkaa. Joo. Tämä miekka on jotenkin tehottomampi. Tosi lyhyt kantamainen miekka, vaikka se nyt onkin lähes tyypin mittainen, niin siltä se on pieni nysä. Mutta niin kuin tuntuu, että se Popolo on tuon kivenkin muutamalla iskulla selvitti ja edes takaisin. Tosi hyvin erottu noin lepakot tästä taustasta. Mutta kun ollaan maanalaisessa luolastossa, niin totta kai lepakot on. Niin. Se oli lepakko nukkumassa vai? Mm. Kävelit sitten ja herätit reppan. Mistä sä nyt otit tuolta iskun? Tuolta alhaalta tuli lepakko. Okei. Okay. Ylhäällä tulee... Tollasia kenkkuja
kivet bouldereita. Ja niitä ei saisi lyötä. Aika ilkeä kenttä, nyt täytyy sanoa. Voinko mä pelata, mennä pelata Spider-Man 2 pleikkavitosella? Onko se palkitsevampaa ja helpompaa? On se jossain määrin. Peli pitelee sinua kädestä ja sanoo, että älä mene vielä tuonne, siellä on vaarallisia vihollisia, kerää leveleitä. Kyllä, kyllä. Sitä ei tässä juurikaan tapahtunut. Eikä 80-luvulla muutenkaan. Syvään päähän vaan. Parhaita ovat tietenkin ne pelit, jotka iskee sulle vaikeimman levelin heti alkuun. Se löysi tuolta jotain esineitä. Me ei löydetty kuin rahaa. Ei sekään osaa pelata. Oho! Jouska! Joo. Paremmat aseet on hänellä jo. Joo, tuolla on se valittu nuolet. Joo. Mitä se nyt yrittää? Ei se vaan. No se vaan. Pieni demo. siihen loppukoneesta muistetaan. Me pystyttiin pisteen talteen peliliikkeitä. Joo, mutta Konami 87, Mates of Galios, eli Nightmare 2. Joo. No, jälleen päästään siihen, että oliko näitä nyt useampia Nightmareja ja trilogia TMS, mutta tarina. Peru pelasta Aphrodite. Pitää myöntää linna oli kyllä, että ansa. Vaikka nyt valitin tuosta noin, niin tuli pieni himo kokeilla tätä vielä joskus uudestaan. Tiedän, että tämä multa hyllystä löytyy. Joo. Tehtiinkö MSX:lle trainereita pelejä? Koska Neba ja Amiga piraskeneessä ja PC:lläkin tehtiin paljon trainereita ja moni ryhmä keskittyi ihan vain trainereiden tekemiseen. Mulla vääristyy mielikuvat Amigan kanssa helposti sieltä 90-luvun vaihteesta. Mutta kyllä ehkä. Kyllä ehkä, joo. Koska mulla menee tämmöisten vanhojen pelien kanssa pinna tosi nopeasti ylikuumaksi, joten mä pelaan mieluummin Trainerin versioita. Ainakin että nykyään niitä on tarjolla. Joo. Mutta semmoista, kuulkaa, Mates of Galios Konami 87. Aika mainio peli historian hämäristä. Urhea ritari ja ritarit siellä kulkevat ympärillä ja pelastavat tätä jotakuta, joka on vangittu tänne ansamaiseen linnaan. Katsotaan. Mä äkkiä voin sanoa vielä tästä näistä. Eli Nightmare ja ensimmäinen peli, sitten tuli tämä The Maze of Galios, sitten tuli Shalom Nightmare 3, sitten on niin kuin Sivupolku kakkososa Majou Densetsu 2 Popuron Gekitouhen, joka julkaistiin vajapelaisille tietokoneille käytännössä siis noin 3. Joo. Ja Popolonia Aphrodite on esiintynyt cameoina muissakin MSX-peleissä sitten. Okei, eli klassisia rakastettuja MSX-Nike-hahmoja. Joo. Alright. No ei kai tästä tällä kertaa sen enempää, että me jatkamme eteenpäin seuraavien pelien pariin. Seuraavien pelailujen pariin. Joo, laatupelailuja luvassa jatkossakin. Kaksi peliammattilaista näyttää, miten homma sujuu. Kyllä. Joo, alright, moro. Moi.